Tervetuloa taas tänne A-softa ja Mopo-pojalle, missä kaupasta ostetut osat on kielletty. Tällä kertaa jatketaan tätä erikoisessa sylinterin tekemistä. Eli mulla on tässä nyt nämä valmiit kernakappaleet ja nyt mä liimaan nämä kaikki yhteen. Ja sitten sen jälkeen tehdään se varsinainen hiekkamuotti. Mulla on tässä tällaista niin sanottua kernaliimaa. Ei uskoisi, että maailmassa on tämmönenkin tuote, joka on tarkoitettu hiekan liimaamiseen. Tämä on sellaista, että tämä ei palaa sitten kun se sulaa metalli kuumentaa se, eli tästä ei tule kaasuja sinne muottiin, jotka saattaisi pilata sen muuten. Ja ekana liimottaan tämä pakokanavan kerna tähän sylinteriputkikernaan. Silloin tuossa tuollainen lovi, mihin se menee, niin tämä onkin kaikista helppoin näistä. No sitten pitää vähän kuuma ilma puhaltimella avittaa tuota kuivumista. Sitten seuraavaksi asennetaan nuo huuhtelukanavien kernat ja niitä varten mulla on tämmönen tulostettu jiki, jolla mä saan keskitettyä ne ja sitten oikealle etäisyydelle tästä pakokanavan kernasta. Näissä sylinteriaukoissa ehkä kaikista tärkeä juttu on se, että ne huuhteluaukkojen yläreunat on oikealla etäisyydellä tästä pakoaukon yläreunasta. Et jos ne huuhtelut on liian ylhäällä, niin silloin ne pakokasut ei ehdi tyhjentyä tarpeeksi ennen kuin ne huuhteluaukot auki. Ja sitten jos ne huuhtelut on taas liian matalalla, niin sitten ne ei ehdi syöttää tarpeeksi tuoretta seosta sinne sylinteriin. Sitten on tämä takaa huuhtelu. No niin, huuhtelukernat on nyt kiinnitetty ja totta kai kävi pieni moka, että tämä on nyt vähän liikaa tuolla vasemmalla tämä takaa huuhtelu. Ehti jo koettua kiinni. Ei otako pikkusen viilata tältä puolella, että siitä tulee symmetrinen. Ja tästä nyt näkee kuinka tyylikkästi nuo huuhtelut on tuossa. Kaikilla on tommoset tarkat suuntaukset. Huomaa kuinka isot nämä on, että pelkästään tällä P-huuhtelulla niin tämä on suunnilleen samaan kokoinen kuin ne vakiopytyn molemmat sivuhuuhtelut yhteensä. Kyllä pitäisi tulla tehiä niin saatanasti. Joo, ja sitten liimataan nämä jäähdytysvesitilan kernat. Mutta säkin pitää olla täsmälleen oikea etäisyys tuosta pakoaukon yläreunasta. Tähänkin olisi pitänyt tehdä joku jiki. No sitten olisi ennen nämä pakokanavan jäähdytystilan kernat.
niin nyt se olisi kasassa. Pakko sanoa, että on kyllä kaunis rakennelma, vaikka näin itse sanoinkin. Saattaisi kyllä moni ihmetellä, että mitä kaunista tässä on tai mikä ihme tämä etes on. Tässä sitten kulkee jäähdytysvesi. Se menee täältä ulos. Tulee täältä sisään. Sitten huuhtelukanavat huuhtelee sylinterin uuden ilmapensaseoksen ja pakokanavasta pölähtää pakokaasut pois ja pakoputken paineaalto ahtaa takaisin 15 000 kertaa minuutissa, ainakin suunnitelmien mukaan. Ah, poikaseni. Lasken sinut nyt tänne laatikkoon lepäämään. Lepää nyt siellä, niin seuraavaksi mä teen sen hiekkamuotin. Sitten hänet lasketaan sinne ja sitten rauta. Sitten seuraavaksi vähän kitataan näitä ulkokuoren mallikappaleita, niin saadaan vähän parempi pinnanlaatu. Ja sitten se irtuaa helpommin siitä hiekasta. No niin, nyt kun on kitattu ja hiottu, niin sitten maalataan nämä tällä hammeritiellä. Joo, nyt olisi maalattu nämä kappaleet. Tietenkin jäi vähän sanomisen varaa, kun pöljänä meni rälläköimään ja nämä oli vieressä kuivumassa, niin tuli tommosia kivoja metallihippuja tuli, mutta mä hioin ne matalaksi. Nämä ulkokuoren mallikappaleet pitäisi pyrkiä aina saamaan mahdollisimman siljeksi ja kiiltäväksi, että se hiekka ei tartu näihin. Ja nämä nyt on silleen, että luultavasti toimii tarpeeksi hyvin, mutta jos olisi vielä kiiltävämpi, niin se olisi parempi. Sitten mä sorvasin tällaiset alumiinitapit tänne, millä kohistetaan nämä sitten. Ja sitten täällä on pienempiä reikiä sitä varten, että näihin saa kierrettyä ruuvin kiinni, niin sen saa sitten vejettyä siitä hiekasta ulos. No sitten näissä mallikappaleissa on myös äärimmäisen tärkeää, että nämä pystypinnat on tällaiset viistot, että kun se tämä on siellä hiekassa, niin sen saa vejettyä ulos sieltä. Jos taas suora, niin se olisi hyvin vaikea irrottaa ilmaa, että se hiekka murenee. Eli nuo on semmosia, mitkä pitää ottaa huomioon näiden mallikappaleiden suunnittelussa. Täällä on niin jokainen tämmöinen pinta, mikä on suorassa kulmassa siihen hiekkaan nähden, niin on viistetty tuolla lailla. Ja tässä on metallivaluhiekkaa. Eli tää on ihan normaalia joka miehen hiekkaa, mutta tähän on sekoitettu 20% bentoniittisavia. Ja sitä bentoniittisavia on saatu jauhamalla kissahiekasta. Eli se on siis jauhettu sellaiseksi hienoksi jauhoksi se bentoniitti ja sitten sekoitettu tänne. Ja sitten tässä on vielä muutama prosentti grafiittipulveria kautta hiilipulveria. Se kuulemma parantaa sitä kappaleen pinnanlaatua ja sitten joku 3% vettä. Ja nyt tää mun hiekka on päässyt vähän kuivumaan, niin pitää lisätä sinne vähän vettä. Ja sitten aloitetaan itse valumuotin kassaaminen. Otetaan grafiittia ja pölistetään sitä tähän malliin. Nyt kun mä käytän tätä mallia ekkaa kertaa, niin mä vähän hieron tätä grafiittia tähän, niin se vielä entisestään liukastaa sitä pintaa.
Sitten otetaan ohut tamppauskeppi. Tätä ei tarvitse mitenkään kovin lujaan tampata, mutta tärkeää tässä on, että aluksi tämmöisellä ohuehkolla kepillä käy täältä läheltä tätä mallikappaleen reunoja. Sitten paksu keppi. Tälle puolelle laitetaan sitten myös tämmönen syöttökartio mallikappale ja sitten tämmönen syöttökanava ja tässä päässä on tämmönen, miksikä tätä nyt sanois, englanniksi se on surge trap, eli taas sellainen loukku, mihin se ne ensimmäiset metallit ja mahdollisesti mukana tuleva roska pitäisi jäädä jummiin, ettei ne mene tuonne sylinterin muottiin sitten. Sitten silläkin on paljon merkitystä, että mihin kohti tää laitetaan tämä syöttökanava. Minä nyt tosi sivistyneesti arvioin, että se voisi tulla tänne. No niin, ja nyt tuli moka, eli mä unohdin laittaa tämän syöttökartion tuon. No sitten kiinnitetään vielä tämmönen kappale, joka muodostaa sellaisen niin sanotun feederin. Eli tästä tulee semmoinen ylimääräinen säiliö, mistä se sitten kun se jähmettyy se valuu, niin täältä sitten kun se kutistuu, niin tämä syöttää sinne lisää metallia. Ja sitten kaivetaan vielä tähän sellainen niin sanottu kaatoallas. Eli tällaisen kaatoaltaan tehtävä on tasoittaa sitä metallin kaatamisessa tapahtuvaa loiskahusta ja sitten se vähän hiastaa sitä metallia. Näissä metallivalluissa yksi tärkeimpiä asioita on se, että se metalli ei valu liian nopeasti sinne muottiin ja että se ei putua kovin korkealta. Tämä ei ole mitään kovin yleistä tietoa, että jos katsoo YouTubesta valuvideota, niin niillä saattaa olla sellaisia korotettuja suppiloita tässä ja sitten ne vaan lompsauttaa sen metalli sinne. Mutta minä olen lukenut professorien kirjallisuutta ja foorumeita, niin ne on vähän kehittyneempi valaaja, niin tällainen kannattaa tehdä. No niin, sehän meni aivan niin kuin oppikirjos. Silloin kun mä valloin ensimmäisen sylinterin, niin mä naputin 15 minuuttia sitä palikkaa ja se ei siltikään lähtenyt ehejänä. Mutta näin sitä on vaan opittu, että pitää tehdä nämä viistut.
Tämä mureni tuosta pikkusen, mutta se ei haittaa mitään. Näyttää kyllä hyvältä, että nuo kuutiotilavuusmerkinnän kirjaimetkin näyttää tosi hyvin erottuvan tuossa. Ja nyt ollaan tultu siihen vaiheeseen, että tämä kernopaketti pitäisi nostaa tuonne. Nyt se pitäisi olla sille, että täällä on riittävästi tilaa noille näille kernan kannaksille. Mä vähän mittailin etukäteen, että siellä pitäisi olla tarpeeksi tilaa, mutta jos se näyttää, että se jää puristuksiin, niin sitten pitää rapsuttaa pois hiekka. Joo, kernat on nyt siellä kolossa ja näyttää kyllä erinomaisilta. Tuolta piti vähän viilata, kun siellä oli niin vähän tilaa tuo kerna ja ontelon välissä, että siinä saattaisi olla riski, että se ei täytä se metallista. Ja tässä on valuukanava tuonne. Ja nyt se ei ole periaatteessa, kun laittaa muotti kiinni ja kaataa se rauta sinne perään. Tietenkin se pitää sulattaa ensin. Tässä tosi yksi juttu epäilyttää, että nyt kun mä käytin sitä epoksia sideaineena näissä kernoissa, niin siinä on se ongelma, että se epoksi pallaa ja siitä tulee kaasua tänne. Ja normaalisti se kaasu pääsee poistumaan tältä kernan sisältä tänne mustaan muottihiekkaan. Sitten jos tää kaasua tulee liikaa, niin sitten se tietenkin purkautuu täältä sinne metallisekkaan ja sillähän saattaa olla sitten katastrofaalisia seurauksia, että se täällä jossain sylinterin seinämässä on sitten semmonen iso kupla. Sillä lailla mulla meni kaksi ensimmäistä sylinteriä pilalle. Ja nyt sitä epoksia on moni käyttänyt näiden kernojen tekemiseen ja jos sitä laittaa vain jonkun 1%, niin silloin ei pitäisi olla mitään ongelmaa siinä kaasun tuotossa, mutta käytännössä mä joutuin laittamaan näihin 2-3% epoksia, kun mä en muuten tahtonut pysyä kasassa, että sillä 1% vaadittaisi jonkinlainen kone, millä voi sekoittaa se epoksin niin hyvin tänne hiekasekkaan. Käsipelillä sitä ei saanut niin hyvin sekoitettua. Ja se epoksisideaine hyötyy siinä, että on paljon helpompi murentaa nämä kernat pois, kun tässä voisi myös käyttää sellaista natriumsilikaattia sideaineena, joka ei tuota mitään kaasuja, mutta mä huomasin, että ne on järkyttävän hankala murentaa ne kernat pois ja saattaisi olla, että täältä ei vaikka saisi mitenkään murennettua niitä ulos. Se on valmis ja mä jätän tämän nyt tähän ja laitan tommosen viesti siihen, että jos joku tällä käy riehumassa, niin ei ainakaan koske tuohon. Ensi kerralla sitten sulatetaan rautaa ja yritetään vallaa tuo sylinteri. Kiitos kun katsoit videon ja se on moro.